Kotikaupungissa voittaminen oli aika unohtumaton kokemus, että lapsuuden haaveista tuli totta. Ja valehtelisin, jos väittäisin, että itsellä olisi jäänyt vielä aika paljon hampaankoloa oman loukkaantumisen takia, kun en päässyt olemaan mukana ihan niin paljon kuin olisi halunnut. Seuralla on vielä tähtäin kovasti ylöspäin. Tämä ei meille riitä. Espoossa jatkaminen oli mulle oikeastaan aika itsestäänselvyys. Että täällä mä oikeasti nautin tästä hommasta ja viime kaudella meillä oli täällä niin hyvä meininki peleissä ja tää toiminta on täällä niin laadukasta, että en mä kyllä mitään muuta miettinyt. No, kesä menee aika pitkälti polvea kuntoutellessa ja treenatessa ja toki sit siihen väliin mahtuu myös mökkeilyä ja kavereiden ja perheen kanssa ajanviettoa ja ehkä muutamat kesäjuhlatkin, että pitää kesästä myös muistaa nauttia. Kannattajille iso kiitos viime kaudesta, että te teette siitä unohtumattoman ja kotipelin lisäksi vieraspeleissä oli tunne, kun oltaisiin oltu kotona teidän ansiosta ja jatketaan ensi kaudella samalla tavalla ja näytetään, mihin meistä yhdessä on.